Moro, se on Ytä täällä. Tänään mä ajattelin tehdä toisen tämmöisen storytimen. Jos te ette ole nähnyt sitä ekaa, niin käykää katsomassa se. Tää on nyt siitä kertoo, miten mä hyppäsin eskarissa naulan päälle, joka oli sille pystyssä. Niin. No mennään suoraan storyin. Eli se story meni siis tälleen. Mä olin eskarissa, mun mielestä 5- vai 6-vuotias. Sitten mulla on 2 luokkalaista. Mä en nyt mainitse niiden nimiä, mutta poikia kuitenkin. Ja ne tietää sitten, kun ne näkee tämän, niin ne tietää, että mä tarkoitan niitä. Niin ne oli ajatellut, että ne on kertonut mulle. Niin ne oli kuulemma halunnut korjata sen toisen jotain autoa niillä. Siis se toinen oli ollut sillä toisella ennen sitä tai eskaripäivää. Niin sitten ne oli irrotellut jotain ruuveisia, kun ne luuli, että ne on tai jotain naulaa ja ne luuli, että ne on korjannut sitä. Sitten ne oli käynyt, ne oli vaan tiputellut niitä, mä en tiedä oliko se vahinko vai tarkoituksella tiputellut niitä nauloja. Mutta sitten ne oli tiputtanut vahingossa siihen sen naulan, se oli jotenkin jäänyt pystyyn se naula siihen lattialle. Sitten siinä oli, jokaisella oli semmoinen oma kaappi tai semmoinen ilmaista kaappiosaa. Että oma lokero tai semmoinen. Niin mä aina nousin siihen semmoiselle laudalle päälle, missä voisi istua. Niin mä nousin siihen seisomaan, että mä saan sieltä ylhäältä tavaraa. Niin sitten mä en ollut yhtään huomannut sitä naulaa. Mä nousin siihen seisomaan, siihen missä kuuluisi istua. Nappasin jotain kamaa, ja mä olin silleen, jee! Sitten mä ajattelin, että mä hyppään siitä alas, niin kuin mä aina teen. Mä hyppään, ja sitten tietysti jalkapohja just siihen naulaan osui. Niin, ja se oli tietysti sit pystyssä, niin sitä alkoi tietysti jalka vuotamaan aika paljon. Niin. Ja sitten itkuhan siinä pääsi tietenkin. Ja jalka ihan veressä ja siinä niin. Tää video oli nyt tässä. Te ootte, mä tykkään tehdä näistä storytimeja, niin kommentoikaa, jos te haluatte lisää tämmöstä. Koska mun mielestä on aika kivoja tehdä nämä storytimeit, kun on tämmösiä lyhyitä, ei tarvii hirveästi editoida tälleen. Mutta me nähdään seuraavassa videossa, joka tulee huomenna. Se oli Ytä täällä. Peace!